Okei, moi! Mä oon Julia ja mä oon tässä juontajana, että mä kerron tästä mitä tässä on ja mitä tää osa tai silleen, en mä osaa nyt selittää, eli mä sanon mikä osa tää on mistäkin ja tää osa on toinen osa siitä tytöt eivät pidä pojista. Ja okei, mutta aloitetaan. Siirrytään asiaan nyt. Missä sinä olet? Elisabeth, missä sinä olet? Elisabeth! Onko hän vessassa? Elisabeth! Tuletko? Lähdetään kahvilaan. Okei. Okay. Oi ei! Miksi olet vessassa? Se ihan muuten vaan. Sinulla on pullo ja maha. Mene lääkäriin ja vähän äkkiä. No ei tarvitse. Kyllä sinun tarvitsee. Hei paras kaveri. Aiot synnyttää varmaan vauvan 2 päivän päästä se tulee. Anteeksi. Oh my god. 2 päivän päästä. Hei, he on tyttöjä ja kaksoset. Teidän pitää keksiä nimet. Täällä kuvataan videota. Moi! Mä oon aina halunnut johonkin. Hei, missä mä oon? Mä oon aina halunnut jonnekin. Aina halunnut johonkin YouTube-videoon. Mä oon aina halunnut. Nyt mä oon. Hei, mikä tän kanavan nimi on? Au. Ei ne haluta kertoa. Ei niin. Okei, mutta lähdetään nyt sinne kahvilaan juhlimaan, kun sinä synnytät. Joo, hei. Mennään. Huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja se ei ole peikki, se on töitä. Aikaan. Niin, hyvää huomenta. Okei, hyvää huomenta. Mä ottaisin muffinit. Ja sitten mä otan värikäs puuro. Joo, ne ainakin. Ai muffinsia, 2 muffinsia. No 4 muffinsia. Okei. Ja värikäs puuro. Joo, ja Elisabeth, mitä sä otat? Noin maksaa. Mä otan 2 jätskiä. Okei, ja sitten 2 jätskiä. Okei. Tässä on 2 jätskiä. Mutta minä... Tiesitkö, että Elisabeth synnyttää? Ai nytkö? 2 2 päivän päästä. Ai. No hänen pitäisi kyllä mennä jo lääkäriin. Hän on käynyt jo. Ai. No. Ei se mitään. Tai lääkäri tuli yhdessä matkassa. Mitä niinku... Mitä? Niin sitten... puuroon kestää vähän. Okei. Moi. Milloinkohan ne ruuat tulee? Tässä. Oi, kiitos. Ja oliko ne muffinit ja sitten... Ei, muffinit meni jonnekin. Minä annan ne kuitenkin sinulle jo. Ai jaa. Maksaa 5 euroa. 5. Eli 5 euroa. Kyllä. Olkaat hyvää. Haiko jäätelön? Joo, hae jäätelöt ja sitten ne muffinit. Näin. Olkaa vain hyvä. Kiitos. Otamme tästä korin. Ja me palautamme. No niin, mennään. Hei hei! Minun pitää mennä laittaa nämä pakkaseen ja jääkaappiin. Missä on sitten